Yritin miettiä kovasti, että minkä tyylisen videon tällä kertaa tekisin. Päädyin sitten hyppäämään tiukkojen aiheaitojen ulkopuolelle ja keräsin kokoon sillisalaatin, jonka ainoa yhdistävä tekijä on, että jokaisessa osiossa on jotain jännää. Se on tietysti aika laaja ja subjektiivinen käsite, mutta lyhyesti sanottuna tästä koosteesta löytyy videoklippejä omituisista ilmiöistä sekä ääninauhoituksia, joita joku voisi kuvailla kuumottaviksi. Sana, jota en varmasti ole käyttänyt vielä tarpeeksi tällä kanavalla. Mutta ei kai siinä, lähdetäänpä sitten liikkeelle. Kiinan taivaalta saatiin väitetysti tallennettua harvinaislaatuinen Fata Morgana -kangastusilmiö, jonka ansiosta näytti kuin pilvistä pilkottaisi futuristinen kaupunki toisesta ulottuvuudesta, tai vähintäänkin valtavan kokoinen alieneiden emoalus. Fata Morgana on epätavallinen optinen harha, jonka voi hyvällä lykyllä havaita kapealla vyöhykkeellä juuri horisontin yläpuolella. Se vääristää kaukana olevia objekteja, kun valonsäteet taipuvat kulkiessaan erilämpöisten ilmakerrosten läpi. En yritä esittää tietäväni ilmiöstä sen enempää, mutta luonnollisesti kaikki eivät ole hyväksyneet Fata Morganaa syyksi tälle videopätkälle. Jos otetaan selkeyden vuoksi laskuista pois se vaihtoehto, että tämä video on vain trendikästä internetkieltä käyttäen fake and gay, on ilmiön syyksi ehdoteltu esimerkiksi hiukkasfysiikan tutkimuskeskus CERNin tai HAARP-tutkimusaseman kepposia. Jos näitä ei oltu haettu vielä tarpeeksi kaukaa, on uuteen maailmanjärjestykseen tähtäävä salaliittoteoria Project Bluebeam saanut myös osan syistä niskoilleen. Eräs avarakatseinen internet-soturi oli kommentoinut videosta seuraavaa. Minun mielestäni CERNillä, HAARPilla ja Project Bluebeamillä voi kaikilla olla näppinsä pelissä tämän ilmiön kanssa. Emme vain koskaan voi tietää sitä varmasti, sillä media kertoo vain sen, minkä eliitti sallii kerrottavan. Olen varma, että osa teistä tietää, mitä tarkoitan ja keihin viittaan sanalla eliitti. Tämä on ehdottomasti jotain, jota tulemme näkemään yhä enemmän ja enemmän. Olen tehnyt videokameratallenteista videon aikaisemmin, mutta tottahan toki sellaisia löytyy netin syövereistä enemmän kuin 5 kappaletta. Ja koska tämä videokooste käsittelee jänniä juttuja, sopii seuraava klippi loistavasti mukaan. Japanissa vuonna 2011 sattuneen maanjäristyksen ja tsunamin jälkeen japanilaiset taksikuskit ovat väittäneet saaneen asiakkaita myös henkimaailman puolelta. Eräs kuski kertoi hyytävän tarinan työpäivästään, kun nuori nainen hyppäsi hänen kyytiin Ishinomakin rautatieasemalta. Nainen oli pyytänyt päästä Minamihaman alueelle. Taksikuski kertoi naiselle alueen olevan lähes autio ja kysyi, että oliko hän aivan varma, että halusi sinne. Tämän jälkeen nainen oli kysynyt värisevällä äänellä, olenko minä kuollut? Nyt kuskin oli pakko vilkaista taakseen, että mitä nainen oikein hourii, vain huomatakseen takapenkin olevan täysin tyhjä. Tämä on vain yksi esimerkki monista tsunamin jälkeisistä kertomuksista. Ja nyt kun tunnelma on viritetty oikealle taajuudelle, voidaan vilkaista seuraava klippi. Valvontakameran tallenteesta näkee, kuinka mies astuu taksin kyytiin ja hänen peräänsä hyppää myös ylimääräinen matkustaja. Hahmo näyttää kyllä kovasti perinteiseltä pitkätukkaiselta naishahmolta, joita japanilaiset tykkäävät käyttää kauhupätkissään. Mutta saa se kyllä miettimään. Kuinkahan monta jeniä paikallisilta taksikuskelta on jäänyt saamatta? Jos haluat seurata ja parantaa kännykällä unesi laatua ja tallentaa siinä sivussa myös kuorsausta tai mitä nyt ikinä satut unissasi höpöttelemään, löytyy tähän tarkoitukseen monia appeja. Eräs Sleep as Android-appin käyttäjä
sai kokea kauhun hetkiä, kun äppi oli napannut yöllä jotain ihan muuta kuin peruspiereskelyä. Nainen oli käyttänyt äppiä useita vuosia. Hän oli monesti saanut kuulla muilta ihmisiltä puhuvansa unissaan, ja ehkä tästä syystä tykkäsi pitää kirjaa höpötyksistään. Hän asui talossa kahdestaan 3-vuotiaan lapsensa kanssa, joka oli tänä kyseisenä yönä tullut hänen viereensä nukkumaan. Aamulla hän huomasi, että puhelin oli saanut tallennettua jotain viime yöltä. Mikään ei voinut kuitenkaan valmistaa häntä siihen, mitä hän tulisi kuulemaan. Nauhoite alkaa omituisilla, voimistuvilla klikkausäänillä. Sen jälkeen nainen kuuli oman, tokkuraisen äänensä kysyvän, mitä sä teet? Välittömästi sen jälkeen matala miesääni vastaa, en mitään. Myöhemmin nauhoitteessa kuuluu vielä saman miesäänen tunnistamatonta muminaa. Kolmevuotias lapsi ei varmasti ole ehtinyt vetää elämänsä aikana niin runsaasti röökiä ja viskiä, että saisi aikaan yhtä matalan äänen. Aluksi nainen uskotteli, että ehkä hän itse muutti unissaan omaa ääntänsä. Redditissä monet innostuivat tutkimaan kuumottavaa nauhoitetta. Nainen lähetti eräälle asiansa tuntevalle henkilölle useita eri ääninäytteitä analysoitavaksi, jotka sisälsivät hänen omaa sekä lapsensa ääntä samasta huonetilasta nauhoitettuna. Loppujen lopuksi todennäköisin syy vaikutti olevan, että joku oli murtautunut yöllä naisen kotiin. Ehkä mies oli tullut uskaliasti penkomaan tavaroita myös makuuhuoneesta, ja kun nainen oli unissaan ihmetellyt, että mitä tapahtuu, mies oli vastannut kysymykseen kylmän viileästi. Vuoden 2015 huhtikuussa nainen ilmoitti nettiystävilleen huojentuneena, että oli muuttanut pois kyseisestä asunnosta. Löysin, yllätys yllätys, jälleen kerran Redditistä kiehtovan kokemuksen, johon liittyy myös videopätkä. Hieman pidempi taustatarina tässä, mutta tuskin se ketään haittaa. Kysäisin asiaa alkuperäiseltä kirjoittajalta, ja hänelle sopi vallan mainiosti, että jaan tarinan sekä videon juuri sinulle. Kirjoittajan ensimmäinen kokemus viheltäjästä vie kauas menneisyyteen. Hän oli noin 8-vuoden ikäinen ja ulkoilutti koiraansa lähinaapurustossa äidin seurassa. He asuivat Michiganin lähettyvillä, alueella, joka koostui enimmäkseen soista ja metsistä. Kello oli kertojan mukaan suurin piirtein 11 illalla, ja ilma kevyestä tuulenvireestä huolimatta hiljainen, kun he kuulivat jonkun viheltävän heille. Se kuulosti vähän kuin linnulta, mutta vihellysten epätasaisuudet äänen sävyssä ja tauot niiden välillä tekivät siitä kuitenkin ihmismäisen. Vihellys oli kaksiosainen. Se nousi ensin korkealle, ja seuraava osa oli hieman matalammalta. Vaikea selittää, mutta pääsette kuulemaan sen kohta ihan itse. Kertoja muistelee, kuinka vihellysten jatkuessa hänen äidinsä kasvoille nousi huolestunut, jopa kauhistunut ilme. Hän oli napannut poikaansa kädestä ja ilmoittanut, että nyt lähdetään kotiin päin. Hän ei ollut itse vihellyksistä moksiskaan, mutta äidin outo käytös sai myös hänet vaivautuneeksi. Asia kuitenkin unohtui mahdollisesti jo saman illan aikana. 2 vuotta kului eteenpäin, ja poika ulkoilutti koiraansa taas myöhään illalla. Tällä kertaa kuitenkin yksin. Hän oli juuri palaamassa lenkiltä ja oli jo melkein ulko-oven kohdilla, kun hän kuuli sen saman vihellyksen. Sama äänenkorkeus ja sama epätasainen ja ihmismäinen vire. Hänen mieleensä ponnahti äidin kauhistuneet kasvot parin vuoden takaa, ja ehkä juuri sen takia kylmät väreet vierivät pojan selkäpiitä pitkin. Hän muistaa jääneensä hetkeksi paikoilleen kuulostelemaan. Hän yritti tihrustaa läheiselle suolle, josta vihellykset tuntuivat kantautuvan, niin kuin edelliselläkin kerralla, mutta niin viheltäjää kuin mitään muutakaan ei sieltä pystynyt erottamaan. Jännitys kävi liian suureksi ja poika painui kodin turvaan.
Tapahtuman jälkeen vuodet vierivät eteenpäin ja asia alkoi tuntua yhä etäisemmältä ja merkityksettömältä. Mitä kuumottavaa siinä edes oli? Sehän oli vain vihellys. Lopulta koko keissi vaipui unholaan. Kertoja siirtyy nyt tarinassaan reippaasti eteenpäin. Tarkemmin kesään, jolloin hän oli 24-vuotias ja oli juuri aloittanut seurustelun Sarah-nimisen neitokaisen kanssa. He olivat muuttaneet Etelä-Dakotaan töiden perässä. Oli itsenäisyyspäivä, jota juhlittiin perinteisesti ilotulitusnäytösten saattelemana. Pariskunta päätti ihailla raketteja etäiseltä sijainnilta Missouri-joen varrelta, josta löytyy ilmainen leiripaikka teltan pystytykseen. Kun pimeän saavuttua ilotulitusnäytös vihdoin alkoi, alue oli lähes autio. Samaan aikaan ukkosrintama lähestyi taivaan rannasta ja tuuli alkoi pikkuhiljaa kerätä vauhtia. Loputkin leiripaikan vähäisestä väestä siirtyi katsomaan ilotulitusta lähempää, mutta pariskunta jäi kuitenkin niille sijoilleen, nauttimaan lievästi sanottuna aavemaisesta tunnelmasta. He huomasivat hetken päästä, että noin 20 metrin päähän rannasta heidän seuraansa oli saapunut henkilö, joka lipui kanootillaan hiljalleen pitkin Missouri-jokea. Sarah oli lähtenyt hakemaan heille autosta muutaman oluen, ja totta kai juuri sillä hetkellä, kun kertoja istui yksin rantatuolissaan, kanootissa istuva henkilö vihelsi. Miehen iho käpristyi kananlihalle. Se oli hänen mukaansa täsmälleen sama vihellys, kuin mitä hän oli kuullut yli 10 vuotta sitten edellisessä kotipaikassaan. Ilta oli hämärtynyt jo sen verran, ettei hän pystynyt erottamaan hattupäisen viheltäjän kasvoja. Hän tarkkaili tätä mystistä hahmoa, kun kanootti kääntyi hiljalleen häntä päin. Nyt hahmo vihelsi suoraan hänelle. Tämän jälkeen kanootti kääntyi 180 astetta ja outo viheltäjä meloi pois näkyvistä. Meidän onneksemme tarinan kertoja sattui olemaan myös videokuvaaja, koska ilotulitukset hän oli pitänyt videokameraansa jo valmiiksi lähettyvillä. Hän päätti siis yrittää tallentaa vihellykset. Mies ei aluksi uskaltanut tähdätä kamerallaan suoraan kanoottia kohden, vaan oli kuvailevinaan ilotulituksia, kääntäen kuitenkin kameran mikin kanootin suuntaan. Vasta kun viheltäjä kääntyi poistuakseen, hän uskaltautui kohdistamaan myös kameran oikeaan suuntaan. Vihellyksen kuulee luultavasti paremmin kuulokkeilla, joten suosittelen käyttämään sellaisia, mikäli sattuu löytymään. You whistling? Is that you? Stop it. Kokemuksistaan jäi miehelle monta kysymystä avoimeksi. Seurasiko tämä viheltäjä häntä 14 vuoden takaa, vai oliko kaikki vain puhdasta sattumaa? Kuka tuo mysteerihahmo oikein oli, ja mitä hittoa tämä vihellys ylipäätänsä tarkoittaa? Mielenkiintoisena kuriositeettina mainittakoon, että eräs toinen henkilö kommentoi alkuperäistä kirjoitusta ja kertoi, että hänen kotimaassaan Venezuelassa elää legenda El Silbonista, suomeksi kääntäen viheltäjästä. Legendan mukaan viheltäjän vihellys nousee ylös F-nuottiin, josta se laskeutuu alas B-nuottiin. Taru jatkuu varsin omituisesti. Jos kuulet vihellyksen läheltä, sinulla ei ole hätää, koska tällöin El Silbon on kaukana. Mutta jos kuulet vihellyksen etäältä, hän on silloin lähellä, joka taas ennustaa kuulijalleen kuolemaa. Tämä kommentti oli lähetetty ennen kuin alkuperäinen kirjoittaja oli linkittänyt kuvaamansa videon ketjuun. Venezuelalainen kaveri tippui luultavasti tuoliltaan, kun hän myöhemmin vilkaisi kyseisen pätkän. Exploring Abandoned Minds-kanavan omistaja antoi ystävällisesti luvan käyttää pätkiä hänen videoistaan. Kyseisen kanavan idea on kiehtova.
Hän seikkailee tiiminsä kanssa vanhoissa ja hylätyissä kaivoksissa, jotta katsojat pääsevät tutustumaan niihin turvallisesti videoiden kautta. Hylättyihin kaivoksiin tunkeutuminen voi olla erittäin vaarallista toimintaa, eikä kanavan ylläpitäjä kehoita ketään kokeilemaan onneaan. Miksi tämä kanava sitten esitellään tällä videolla? Vaikka suurin osa miehen sadoista videoista on ihan normaaleja kaivostutkimusvideoita, on muutamaan eksynyt myös outoa, joku voisi sanoa jopa paranormaalia materiaalia. Ne olisi helposti kuitattavissa kusetuksena, jos kanavan kaikki videot olisivat samanlaisia, mutta ottaen huomioon, että kanava on aloittanut toimintansa yli 10 vuotta sitten, ja sen lähes 500 videosta arviolta 90% on perinteistä kaivosgrindausta, asiaan suhtautuu hieman eri tavalla. Esimerkiksi tässä videossa hän tutustuu erääseen kaivokseen, jossa yhä syvemmälle mentäessä alkaa tapahtua asioita, jotka saavat hänet kääntymään takaisin uloskäynnille. Okay, here's a shot looking back towards the entrance. I'm a little bit further in. And looking down the tunnel here. I don't know why that one chain is swinging back there. Don't know if you can see that in the video or not. Yeah, this mine definitely has a very spooky vibe to it. So I'm going to head back out and check out the other stuff that's here. This is just too wet, too muddy. And obviously something is making the chains swing. So time to get the hell out of here. Tähän väliin täytyy sanoa, että kaverilla on kieltämättä suhteellisen rautaiset pallit. Itseltä olisi lähtenyt niin korkeaoktaavinen kiljahdus, että tienoon lähin kultainen noutaja olisi tullut hetkessä paikalle. Tässä klipissä sukelletaan Wall Deck Mine -nimiseen kaivokseen. Noin 12 minuutin kohdilla tunnelista alkaa kuulua erittäin omituisia ääniä. Hän epäilee äänilähteeksi lintuja tai jotain muuta eläinlajia. Mutta omaan korvaan tuo kuulostaa kyllä ihan joltain muulta. Do you hear that? Sounds like what is that, wind? Can you, I don't know if you can hear that on the camera. Do you hear that? Stopped. Well, I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Voihan kyse olla myös siitä, että ylläpitäjä haluaa silloin tällöin hieman piristää kanavansa liikennettä ja loihtii pikkuista paranormaalia toimintaa satunnaisiin videoihin. Joka tapauksessa suosittelen ehdottomasti tutustumaan tarkemmin kanavan tarjontaan. Toimii erityisen hyvin reiluina annoksina kello 3 aamuyöstä.